No niin, lauantaipäivää Siuntiosta. Lupasin tehdä nyt tuo kevään sääennustuksen ja semmoinen muutama aste on nytten pakkasta ja tuulee tuolta tai tuolta. Ja se vaikuttaa kumminkin nytten sitten sillä lailla tuohon kevään säätilaan, että riippuu nyt kuinka paljon on lumen syvyys. Niin tarkistetaan se. Tämä on erittäin oleellinen homma, tämä lumen syvyyden mittaaminen. Vaikuttaisi olevan ja tuossa nui. Ei pysty. Noin paljon. Samalla keksii uuden tuon metallitaivuttimen meille. Tämän verran lumen syvyys, tuossa on tuo. Tämä vaikuttaa nyt sillä lailla, että positiivisesti. Että tulee aika äkkiä alkaa tulla sitten tuo kevätkeli. Tulee lämmin aurinkoinen kevät ja lumet sullaa. Se on melko varma, että niin. Mutta yllättävän paljon oli monta metriä tuo lumen syvyys. Mutta se monesti kun on tämmönen kunnon talavi, niin tullaan kunnon kevätkin sitten. Ja käpyjä tulee puihin. Ja sitten syksymällä niin tulee pihlajan marjat. Hyvin punaiset pihlajan marjat on syksyllä puissa. Mutta tosiasiassa niin lämpöinen kevät ja erittäin kaunis kevät ja lehdet tulee puihin. Ja uusi metallitaivuti. Mutta uskoisin, että menee nappi. No niin, Mikkelslasti oli laittanut eilen lattauksen tämän. Nyt tämä Volvo Scania, niin katsotaan lähtee käyntiin. Päävirtakytki on erittäin ratkaisevassa asennossa tässä ja asemassa. Pitkä on hehku niinku. Roikannokassa on tuo Lamborghinikin, niin näillä lumet pois tuota, että öljypöntökkiä tuolta tyhjennykseen, kun ne etelisi. Oli jättänyt tuonne isoja öljypönttöjä. Mukava pakkaskeli. Tämmösen talve on sitä nyt tilalla yksi tämmönen parin kolme asteen pakkaskeli. Mitä veikkaat, että lähteekö Volvo ykkösellä tuolta vai kakkosella? Tuo panna kakkonen päälle. Tai lähteekö ollenkaan? Tässä siirtää tuohon toiseen reikkään se ja
kolata Lamborghinilla nuo pois sitten. Eikä sitä sen verran näe, ettei sä, että arviolta tarvitse ikkunata tuota ruoputtaa. Olivat jättäneet tuommoisia tynnyreitä ja tuon 1000 litran, niin ei auta kuin
Ei auta kun itellä nyt ne siivota poikkee sieltä vie poikki. Samalla otin vähän tuota lavaa esille, sehän varmaan jos sitä tarvitsee kohta. On se kelepoisesti lunta, vaan nyt se on tämmöistä höttölunta niin mukavasti siirtyy. Mäpä jatkan tässä hölömöilyjä, niin jos ei teitä häirissä. No niin, sitä yhden päällä Rio sai tuosta ovelta ja tuo on tyhjä tuo toinen. Tämä miten käy? Kokkeilla! Repiliä se tanssiva. Rautapannilla vähän nyt. Siellä se nyt on. Vielä on. Vielä on pari pönttyä. Tässä saisi joku muuten. No niin, siinä ne nyt on. 4 tynnyriä. Jäte kierrätykseen. Harmittaa tietenkin, että tuommoisia yksi lauantai-päivä meni taas osittain tähän. No, mutta poika on pakkaamassa peräkärryyn tavaraa, käydään 3 asiakkaalle viemässä melko paljon säkkipuuta tuossa sitten. Lähdetään taas Tuusulaan asti ja Kauniaisiin ja Kirkkonummelle 1. No niin, siinä on 77 säkkiä, jotka tekee 1000 euroa äkkiä. No ei ihan, mutta 900 euron kuorma. Se on tässä vaiheessa on mukava, kun se realisoittuu. No mä oon kylläkin tätä Pielaveen puita, että pitkä se on matka kuin yli 2 vuotta. Mä oon kyllä kehuu ihmiset tavaraakin, että on ruutikuivaa ja kun isosta puusta tehtyä, niin ne on koukussa. Asiakkaat on koukussa ja se on ensi vuonna kaupat kanssa sitten lyö lukko. Niin se menee. Rukki piikit tuohon, ensi viikolla taas tulee rekonia ja en tiedä tuleeko nyt oniarit sitten ensi viikolla vielä, mutta sittenhän tuo jo hiihtolomaa viikko seuraava viikko, niin on tuo ollut mukava koppasta vielä meille se oniari, vaikka mennä Volovolla ja tuo sieltä pois se hakki. Hakki olisi myynnissä sitten kyllä. Se käytetty, mikä mulla vielä on. Mä sitä vähän näyttänytkin, mutta täytyy tuoda se ehkä tänne kuitenkin huollettavaksi ja putsattavaksi ja vähän maalattavaksikin, niin näyttää hienommalta.
kuulkaa, ei kuilua, ettei jotakin juilua. Tähän päälle voisi juilluttaa nokkahuilua. Mersu, nytkö siihen saattiin se polttoaineputki laitettua, niin niin oli vissiin kovalle rasitukselle, niin possautti alavesiputken tai jonkun tuolta ja rykälle se tirisi, meillä oli kolmeen paikkaa se puuvienti, niin eka paikkaa saattiin vietyä ja savun kanssa lähettiin ja Espoossa motonetista haji nestettä ja sitten kahtoi alle, niin ei kun lirisi. Se oli onneksi siinä parin kilometrin päässä Kauniaisissa se asiakas sitten toinen viettiin sinne puut ja ei kun takaisin, 40 kilsaa olisi ollut Tuusullaan, niin takaisin se ajatti ja pakun kyyttiin. Pitää käydä nuonakkaamassa joku toinen päivä. Yhtä toimitusta vaille jäi kausipakettiin. Nyt ne tosiaan puut on. Mulla on 6-7 lavaa irtopuuta, niin myyn myymälästä ne vähitellee sitten, että on niille asiakkaille niitä, mutta ei ole enää tuo. Täytyy ruveta nyt hommomaan kuivaa puuta ja alihankkijallahan sitä on siellä Savosuunnilla, Savosuunta, Pyhäsalmisuunta, niin sillä yhdellä asiakkaalla kyselemään, että niin olisiko se puut nyt hakukunnossa, valmiit klapit siellä viime vuonna tehty, näkemiin.